No niin, nyt testailija väittää, että nämä ovat aidot reinot. Minä väitän taas vastaan, että nämä ei ole aitoja reinoja nähnytkään. 50 vuotta sitten, kun taikuun täytin 10 vuotta, syntymävälaiset aidot reinot, ja niissä oli semmoinen lenssutin tässä näin. Ja kun nyt täytin 60 vuotta, niin tyttäreni otti minulle taas reinot ja kertoi, että nämä ovat aidot. Ja mikä pettymys oli suuri, kun minä en saanutkaan aitoja reinoja. Eli reinoja, missä olisi siis tämä klemmari tässä sivussa. Että koitamahan parantaa vähän sitä tuotantoa.